Roald Dahl-nilviöt. Jokainen meistä tuntee tällaisia henkilöitä. Heitä kutsutaan nilviöiksi. Hän on rouvanilviö. Hän on puolestaan herranilviö. Rouva syöttää miehelle matoja spagettina. Herranilviö puolestaan piilottaa rouvanilmiön sänkyyn sammakoita, mikä ei toisaalta sammakko ollenkaan haittaa. Nilviöt ovat kaikin mahdollisin tavoin ilkeitä, ei vain muille, vaan myöskin toisille. Linnusta he tekevät jopa lintupiirakkaa, mikä ei tietenkään ole lintujen kannalta kovin mukava asia. Erään kerran lintupyydykseen tarttui 3 poikaa. Apinoita he puolestaan pitävät vankeinaan ja elinkeinonaan. Ne joutuivat seisomaan päällään vain ihmisten iloksi, mistä he eivät ollenkaan pitäneet. Eräänä päivänä asetelma kääntyi päälailleen afrikkalaisen punkerolinnun ansiosta. Apinat pääsivät vapaaksi, mutta nilviöt seisovat päällään, kunnes lopulta kokonaan katosivat.